Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuolla taustalla menee lähetys tuolta Brysselistä ja sanotaan näin, jotka ehkä sitä kaikki seuraa, niin ihan lyhyesti, niin nyt Euroopan unioni on siis unionina päättänyt lähettää aseita ja avustuksia tuolta suoraan Ukrainaan. Se tulee viemään tietysti jonkin aikaa ennen kuin ne aseet on siellä, mutta se on aika merkittävää, koska nyt vaan yksittäiset maat on auttanut. Nyt sitten ollaan lähettämässä oikein EUn rahastoista näitä sotilastappavia aseita, niin kuin, koska EU toteaa, että, siis, että koko Eurooppaa vastaan tämä Venäjän hyökkäys on. Ja sitten siinä oli muitakin näitä, näitä toimenpiteitä, joita jo aikaisemminkin on puhuttu. Mutta se on tietysti erikoista, että hän totesi vaan, että Venäjän ydinasejoukot on korkeimmassa mahdollisessa hälytystilassa, eli suurin piirtein nappia enää tarvitsee painaa. Mutta tietysti kun hän on EUn ulkoministeri, niin se on tietysti osa syy, miksi hän ei ota kantaa. Mutta mitään siis ei toistaiseksi ole kuulunut vastinetta tälle Venäjän toimenpiteelle. Katsotaan nyt sitten koska Yhdysvallat herää sieltä, vielä ei ole mitään kuulunut, ja miten sitten Naton, siellä ei varmaan ole nyt mitään korkeita ydinasevalmiutta, tehdäänkö se ja julistetaanko se, se on aika tärkeä kysymys, kohta nähdään.